kyllä kaikkien yritysten pitäisi olla innovaatioyrityksiä tänä päivänä ihan sen takia, että muutosnopeus on nyt jo aika iso yhteiskunnassa ja markkinoilla, eikä se varsinaisesti nyt ole millään tavalla hidastumassa. Ja yrityksillä on sitten valtavan suuri paine uudistaa itseään ja omaa toimintaansa koko ajan. Ja monet ei sitä sillä tavalla miellä, mutta jos on tämmöiseen innovatiiviseen toimintaan pyrkivä yritys, niin itse asiassa se vähän automaattisesti rakentaa sinne yritykseen parempaa yrityskulttuuria siinä mielessä, että vaikka läpimurtoja tulisi harvoin ja saattaa olla ainoastaan yksi tämmöinen merkittävä asia esimerkiksi, mitä sieltä nousee, niin sen toiminnan ympärillä on kuitenkin niin paljon esimerkiksi kollegiaalista oppimista, yhdessä ideointia ja sellaista kulttuuria, mikä on muutenkin todella hedelmällistä sille yritystoiminnalle kaiken puolin. Mä olen itse sitä mieltä, että joka yrityksessä on innovaatiopotentiaalia ja kun se on ihmislaji, osaamislaji, niin kaikissa ihmisissä on ikään kuin piilossa tällaista jotain arvokasta, minkä voi houkutella sieltä ulos kukoistukseen, vähän niin kuin filosofi Himanen saattaisi sanoa tai Esa Saarinen saattaisi sanoa. Ja tämä pätee mun mielestä myös innovaatiotoimintaan, että oikeissa olosuhteissa melkein mikä tahansa ihmisjoukko muuttuu aika kekseliääksi ja muuttuu sillä tavalla positiiviseksi eteenpäin ajattelevaksi, mikä myös sitten yrittää niitä kekseliäitä asioita, yrittää jalostaa ja yrittää viedä niitä enemmän niin kuin menestyksen tielle. Ja tähän suuntaan pystyy mikä tahansa yritys muuntautumaan kyllä sillä tavalla, että se uudistaa sen oman yrityskulttuurinsa sellaiseksi, että nämä olosuhteet täyttyy, että tällaista toimintaa voi nousta sieltä ihmistä itsestään. Et innovaatiohan ei oikein voi synnyttää eikä johtaa niin kuin käskemällä, että johto sanoo, että nyt innovoikaa, tarvitaan 10 innovaatiota tänään, niin ei oikein toimi. Et täytyy enemmän olla tämmöinen oikeiden olosuhteiden rakentaja, ja sitten kun ne olosuhteet alkaa täyttyä, niin ihmisestä nousee yleensä tällaista kekseliäisyyttä ja innovatiivista toimintaa. Innovatiivisuus syntyy yrityksessä tosiaan mun mielestä sen yrityskulttuurin tuloksena. Ja se on sillä tavalla hankalaa, kun se ikään kuin edellyttää, että monta asiaa on siellä yrityksessä jo kunnossa. Että jos vedetään rima niin korkealle, että innovaatio on oikeasti loppuun asti kaupallistettu keksintö, niin esimerkiksi sitä kaupallistamista ei koskaan oikein tapahdu, ellei se yrityskulttuuri tue tällaista. Ja sanotaan vaikka, että on firma, millä on erittäin haasteellinen ja negatiivinen kulttuuri jostain syystä, ja siellä joku saa hienoja uusia ideoita, niin ne ei koskaan ikinä sitten etene sinne kaupallistamiseen asti. Ja tämä on tällainen tavallaan asennelaji ja yrityskulttuuri kysymys mun mielestä enimmäkseen. Innovatiivisuutta johdetaan oikeastaan voimauttamalla ihmisiä tai antamalla ihmisille tämmöinen autonominen ympäristö tai autonominen asema, missä innovaatio ikään kuin voi tapahtua. Eli siinä on paljon luovuuden tekniikoita, ajattelun tekniikoita ja oikeita olosuhteita myös tässä, mistä innovaatioita kumpuaa ja millä tavalla ne sitten kiihdyttää kohti läpimurtoa sitten, kun on jo niin kuin pidemmälle jalostuneita ideoita ja kasvua hakevia ideoita. Innovaatiot on sillä tavalla tosiaan kulttuuriasennelaji ja myös niin kuin tiimilaji. Että Suomessa ollaan aika hyvin tunnettu tämä perinteinen malli, että on ikään kuin propellipäinen keksijä, mikä keksii fiksuja juttuja ja on aikaisemmin puhuttu niin kuin teknisestä kompetenssista oikeastaan melkein pelkästään. Mutta nyt jos katsoo tällaisia nopeasti muuttuvia, erittäin verkottuneita globaaleita markkinoita ja vaihtelevia tilanteita päivittäisellä tasolla siellä, niin pelkästään tämmöisellä teknisellä kompetenssilla ei oikein enää pystytä viemään niitä hommia onnistuneesti loppuun asti, vaan se vaatii sitten erilaisia kompetensseja, muun muassa tällaista merkityksen tulkitsemisen kompetenssia, syy-seurausyhteyksien näkemisen kompetenssia, toimintakompetenssia, muutoksen johtamista ja muutoksen tekemisen kompetenssia. Ja nämä on sitten aika erilaisia kompetensseja kuin mitä normaalisti koulunpenkiltä saa. Ja niitä täytyy ikään kuin rakentaa ihmisille sen yrityskulttuurin tuloksena. Ja ilman näitä kompetensseja niin näen, että se on aika haasteellista viedä niitä innovaatioita onnistuneesti loppuun saakka. Tällaisen innovatiivisen yrityskulttuurin luomisessa mä oon käyttänyt itse eniten transformationaalisen johtamisen ja transformationaalisen oppimisen malleja. Ja silloin ne lähtee siitä, että täytyy ikään kuin olla tämmöinen perusturvallinen taso olemassa yrityskulttuurissa, ihmisten arvostus ja luottamus toisiaan kohtaan aika korkealla. Ja sitten kun tämä perustaso on olemassa niin, että kenelläkään ei ole mitään aktiivista hätää, kaikki on luotettuja ja arvostettuja jäseniä siinä yhteisössä, niin sen jälkeen voidaan mennä tälle alueelle, missä sitten varsinaisesti kukkii luovuus ja kukkii innovaatiot ja yhteinen oppiminen. Eli se rakentuu ennen kaikkea sen varaan, että on samaan aikaan ihmisillä tavoitteita, tavoitteellista toimintaa, mutta sitten on hyvin tiivis vuorovaikutus myös.
Eli osataan vuorovaikutuspuolella esimerkiksi antaa ja vastaanottaa palautetta, kannustetaan toisia, käytetään huumoria ja sillä tavalla tullaan toimeen inhimillisesti tosi tiiviisti, jopa opitaan yhdessä. Ja sitten tavoitepuolella taas koko ajan se toiminta on sillä tavalla tavoitteellista, että tiedetään mihin pyritään ja meillä on päämääriä, meillä on ymmärrettäviä päämääriä, me tiedetään meidän tehtävä ja meillä on selkeästi sovittuja sääntöjä keskenämme, että millä tavalla me tavoitellaan näitä kunnianhimoisia päämääriä, mitä me ollaan asetettu. Ja nämä kaikki olosuhteet, kun täyttyy, niin sitten on aika kompleksinen, mutta aika hieno yrityskulttuuri ja hyvät edellytykset sille, että sieltä nousee innovaatiota.